kuinka Jumala on niin hyvä. Because I already think that the Lord is so good and so precious. Olen oppinut sen, että hän on äärettömän hyvä. How good he is, how he does only good things. Paljon parempi kuin joku äiti tai isä lapsi. Much better than father or mother. Their children. Ja mä käytän siinä tätä tervettä ymmärrystä, minkä Herra on antanut. So I even use my common sense or spirit of discernment. Eli yksi. First. Jumala on äärettömän. Lord is so good. He is so wonderful. Ja hän rakastaa minua enemmän kuin kukaan. And he loves his love and he loves me more than anybody. Ja sitten toinen asia. And the other thing. Hän voi tehdä mitä vaan. Lord is able to do anything. Hän tekee uudet nivelet ja hermoneuvat ja mitkä Lord is able to make new joints and new blood structures and he can do anything. Tai mahdollista vaikka muuttaa sun verestä. Or even change your blood. Mitä vaan. Whatever he's able, he's able. Eli Jumala on kaikki valtias. So Lord is all powerful. Ja nämä kaksi asiaa, kun mä ymmärrän. I understand. Ja silloin mun on helppo vaan sanoa, että joo, kyllähän Herra tietää sen. Lord knows that I need healing now. Et mä en voi millään uskoa sitä, ettei hän paranna mua. For me it's impossible to believe that Lord wouldn't heal. It's impossible. En mä voi uskoa sitä. I cannot believe that Lord wouldn't heal me. Hän, joka on niin valtavan hyvä. Because he is everything, he is so good. Ja kaikki valtias. And all powerful. Eli Jumalan tuntemisen kautta. Through the knowledge of our Lord Jesus Christ. Mulla on tää asenne usko. I have this attitude, I have this faith. Mut usko perustuu Jumalan tuntemiseen. But faith is based real intimate knowledge of our Lord Jesus Christ. Mä en voi uskoa sitä. So I just cannot help but believe. Että Jumala, joka on niin hyvä. The Lord who is so good, he is niin, so powerful. Niin suuri. And so great. Että hän mukaan minua parantaisi. That he wouldn't heal me. Ei mitenkään, en voi uskoa sitä. I cannot help but believe that. Tiedän, että hän on hyvä. Hän I know that he is good. Jokainen täällä parantaa lapsensa, jos pystyy. As you as a mother and father, you would want to heal your child if you would have power for it. Oletko sinä parempi kuin Jumala? Do you think that you are more moral than God? Oletko sinä hyvempi kuin Jumala? Better than Eikö hän ole sinun isä? How much more your heavenly Father wants?